No, katsojat, tehän sitten teitte sen. Eli te rikoitte sen tykkäysmäärän. Eli se tarkoittaa sitä, että me tehdään taas toinen tutorial-video. Ja, no, eikä sin muuta. No, niin. Tässä on part 2. Ei kun vaan, lähetään tekemään. Aukaistaan tässä Apple Studio nyt ekana. Ja avataan täältä tää meidän Big Room FLP. Toivottavasti tää ei oo ihan nyt ihan puolta tuntia. Mä just hoksasin sitten sen jälkeen, kun mä olin pistänyt kameran poikki, mä hoksasin, että se kestää 30 minuuttia. Mä en tiedä, mikä tälle samplelle on tapahtunut. Mut tää on jotenkin minun hukkaan. Tää koko KSOM-ri. Mutta nyt te sitten tähän alkuun, niin mä näytän, että mihin me jäätiin viime kerralla. No, aloitetaan. Jos nyt mietitään, niin tuo saattaa kuulostaa vähän kauhealta tuo melodia, mutta mä nyt päätin sen pistää tollaseksi. Otan tämän mun syntikan tästä esiin ja pistän sen päälle. Noin, ja nyt sitten. Kyllä, näin. Eikö vaan nyt jatka tätä tekemistä. Eikö vaan jatka. Se on tästä ihan oikein. Mutta nyt kohdataan, että tästä tulisi niin tylsä jakso, niin kuin sitä viimeisestä, niin nyt mä ajattelin, jos mä näitä sampleja lähtisin nytten tekee. Katsotaanpas, kuunnellaanpas tää vielä. Okei, tuohan se ei tarvi enää mitään. Tuohon se tarvii. Addaamassa yhden ennen kuin tää on niinku tämmönen pois mielestä.
tiedän, että kuulostaa kyllä vähän kauhealta. Ja nyt jatketaan sitten, mistä mihin jätin. Tässä kohtaa tämä kuulostaa vähän tylsältä, niin adda tai jotakin. Raisen. Ei huono, ei siis todellakaan huono. Ei siis todellakaan huono. Kautta jos mitä muuta. Tsekataanpas täältä. Tietenkin pystytään tietenkin pistän tälle, katsotaan mikä channel paikka on vapaa. Katsotaan mikä channel on vapaa. No kaikki on käytetty. Noniin. 33. Selvä. 33. Sitten tarvitaan tältä effects. Tää Shepard Tones voisi olla ihan semi ok riser. Tää on aika pitkä toisinaan. Ups, se voi jossain. Check, kokeillaan.
okei, okay, mä tykkään tosta. Okei, tehdään näin. Tehdään, kuulkaa pojat, näin. Ja pistetään vaikka tälle väliksi turkoosi, koska medium turkoosi. Anteeksi. Ja pistetään se tähän, mistä se alkaa se puintuppi. Ja sitten editään se kohta, että mikä se olisi se. Se alkaa niinku tästä, joo, selvä. Ja sitten me mennään tänne blogin osalle. Sitten me... Serum 6. Tää on cool. Mä tykkään tästä ihan sairaasti. Tämä oli. Tämä on. Let's check out the. Tää saattaisi joo. Jos mä tästä pikkasen, niin se on tossa. Ei perkele. Tuo on mahtavan kuulonen. Okei, tää sittenkään niin hirveen hyvä raiseri on, jos nytten miettii.
minusta, koska tuo on liian lyhyt. Mutta ei perke. Se oli mahtava, se oli mahtava. Se oli niin mahtava, se oli kyllä mahtava. Juu. Joo. Raisereita taas. Effects. No nää raaserit näkyy tässä alussa. Droppi on niin mahtavan oudon kuulonen. Mitä mieltä te ootte nyt on nytte? Pitäisikö mun julkaista tää biisi? Vähän liian aikasi. Ai niinpä tietenkin. Niin Silentissakinhan voi olla raisereita. Kokeillaan Silent. Skin. Tämä tykkään. Mikä se näistä oli? Oliks se tämä? Joo, se oli tämä. Mä tykkään tästä skinistä niitä. Ah, nyt pääsen se oikee nais. Joo, mä vähän innostuin. Sit mennään tänne. Mietitään täältä. Effects. Effects. Se on niinku, Mä rakastan tota droppia. Mä tykkään tosta dropista, se on niin mahtavan oudon kuulonen. 33. Jos on remaa tänne kähän ääni, en tiedä kyllä yhtään miksi. Jaa, 35 on vapaa, selvä. 35. Addataan vielä toinen.
tän. Joo. Silent open in new cell. Katsotaanpas. Pistetään tällekin skiniksi tämä näin. Tää on mahtava näköinen. Pankki. Täältä. Tuli hyvä breakdowni. Luodataan bank kolmonen ja täältä jotain. Special effects. Custom. tosta tulis, tuo kuulostaa hyvältä. Ai, mä oon iloinen. Joo, jatketaan työtä. Ihan okei. Mä vaan hypin mun mielessä, niin kuin mikäkin DJ. Tuo ei ihan silleen sovi. Ei sovi ihan niinku.
Katsotaan vielä seuraava pankki. Bank nelonen, ei kun siis bank vitonen. Bank vitonen eli artist. Nää lyhennet on niitä CJ-DJ:t. Esim. Täällä on Steve Aoki. Sitten täällä on F-Tampa, joka on kans Big Room DJ. Täällä on Lightback Luke. Ja... No niin, siinä. Siinähän ne on. Mut siis täällä on kaikki nää Big Room, mitä Big Roomissakin käytetään. Okei, eli musta tuntuu, että me serumista valitaan tää viimeinen vielä. Okei, okei, pretty okay, pretty okay, yes, yes. Okay, sure, sure thing. Selvä, let's try. No tässähän se menee tämä aika. Okei, tässä se meni se toinen jakso. World Pricer. Se on 35. Selvä. Se on 35, tää on 36. Okei. Sittenhän vielä... Tätä voitais pikkasen puusta. Onks tuo... Joo.
Boostataan sille ihan pikkasen Valhalla supermassiivillä. Testataan. Okei. Niinpä tietenkin. Aika näyttää olevan loppu. Kyllä. Niin. Se meni sittenkin yli. No. Meni sittenkin yli. No, nyt lopetetaan äkkiä. Nyt pistetään soimaan tämä uudestaan. Tai siis tässä on tämä, mitä me tehtiin tällä kerralla. Joo, tältä se kuulostaa. Laitetaan vielä tämänkin väri äkkiä, että se jo yksin ihan... Ihan oranssi, niin pistetään sitä melkein samaa väriin. Että se tuonne. Noin. Kiitos, kun katsoit videon. Nyt mä en jaksa tänään kuvata enää mitään, koska mä oon käyttänyt koko päivän. Mä tulin heti, kun mä tulin koulusta, niin mä avasin FL Studioon ja sitten... Niin toi tätä musiikin tekijän elämää. Ei kai siinä oikeastaan muuta. Nähdään ensi videossa. Pistäkää tosiaan tykkäys, jos haluatte lisää. Ei mulla muuta. Nähdään ensi videossa ja se olisi moro.